Terve. Pitkästä aikaa. How you doing? Mitä kuuluu, Renne? Hyvä kuuluu. Itse asiassa juuri eilen sain iloisia uutisia, että FIFFARin PT-kurssin, mitä olisi tämän kevään aikana käynyt, niin jos kirjallinen osio meni läpi. Onneksi olkoon. Taputuksia. Niin näyttökoe siitä, siis kirjallinen ja näyttökoe olisi pari viikkoa sitten, se näyttökokeessa ja palautte heti, se meni ihan fine, siinä on mitään. Mutta totta kai tämmöiselle niin kuin idiootille, niin kaikki tämmöiset kirjalliset kokeet on aina niin kuin hieman kuumottavia. Niin vähän jännittää, miten se käy, mutta onneksi et sitten. Oletko sä kuitenkin jo niin kuin ohjannut tavalla tai toisella vai alkaako nyt oikeasti työtkin sitten? No sanottako näin, että en mä nyt ole mitenkään hätäillyt tähän. Joo. Niin saatan ehkä, en muista puhuttiinko tässä silloin aikaisemmin, kun tehtiin näihin videoon, mutta niin kuin mä sanoin aikaisemmin, että on mut jonkun verran on kyselty noita ohjauksia tuommoisia. Niin ei oikein ole niin kuin, sille ehkä liittynyt hirveästi tehdä, koska tiedät minkälaisia ihmiset on, että sitten aletaan lässyttää, että no mikäs toi luulee olevansa, että onko sillä mitään papereita tai onko sillä mitalia kaulassa, no kun ei ole kumpaakaan, niin ei ole mitään ihan hirveä. Niin mä ajattelin, koska mitalia mä en ihan heti saa kaulaa muuta kuin oikeastaan Kindermunasta, niin näin sitten joku kurssi. Ja oikeastaan sitten totta kai tämmöinen kurssi on kiinnostavaa senkin takia, että siinä pystyy hirveästi kehittämään niin sitä niin kuin, sit saa tosi paljon niin kuin omaa tekemiseen ja treenaamiseen ja syömiseen tämmöiseen paljon niin kuin, näkökulmia. Oikeastaan se käytäntö kohtaa sitten vähän sitä teoriaa varmaan, että kyllä, sieltä kyllä, saa kyllä, koska tukea. Kyllä, tietyllä tavalla sen niin bro science pohja ja sitten kun siellä tulee semmoista ihan oikeat science pohjaa. Just niin. Niin osa juttu tietysti vahvistuu ja osa menee ihan vessanpöntöstä tällaiset. Silleen kyllä oli tosi mielenkiintoista ja kyllä tarkoitus tosi jotain tämmöistä meidän sivutoimista ohjaushommaa ruveta tosiaan tekemään, mutta niin mä sanoin, että mä en kiirisi tässä mitään, että katsotaan nyt sitten tuossa niin kuin sitten FitFarmin kanssa, että mitä tässä nyt edetään. Ja, mutta kuitenkin, että kyllä FitFarmilla olisi se tarkoitus ruveta tosiaan koulutteen. Mites sun omat jumpat? Hyvin kulkee. Käytiin just Pöyhiän Paulin kanssa Nummelan suurin kehonrakentaja, niin käytiin vääntämässä pikku jalkajumpat tuossa äsken. Minkälainen setti oli? Aivan helvetin kova. Oliko volyymi? Kohdistettu. Okei. Mitä se? Aina vaan niin kuin jos teet etureittä, niin mentiin vaan etureillä. Just. Ei lähentäjällä, ei pakaralle, ei takareille. Joo. Sitten sama kuin takareisiin, niin tehtiin vaan takareille. Eli todella kohdistettuja, niin kuin, ne hengästytä eikä mitään, mutta se pumppi on ihan jäätävä. Just näin. Semmosta, mitä voi tehdä usein, vaikka melkein 200 viikkoakin tällaista voisi tehdä. Se palautuu nopeasti, mutta niin kuin, semmoisia niin kuin nilkon ojennuksilla ja tällaisilla kulmilla niin kuin kohdistettiin se yhteen kohtaan. Ei mitään repimisiä, potkimisia, heilumisia, ei mitään tällaisia. Helmetin kontrolloitu. Läpystä vaihto meininkiä. Kontrolloitu pumppia. Onko sulla, Renne, niin kuin dietti vai ei. Mikä sulla on meneillään nyt? Meneillään luomakausi. Luodaan lisää lihaa. Okei. Paino on tullut. Sanotaanko, mitähän mä silloin viimeis saatan ehkä sanoa, jotain 115 varmaan huitelin ehkä siitä olisi kohdalla. Joo. Niin nyt se on ehkä tämän 120. Okei. Ja en ole juurikaan paljon läskemmin silloin. Se on aika kova. Niin, se on kyllä kova paino. On se jo kesä, me vedettiin kesän viimeksi käsireen, niin mun dietin loppupuolella, niin kyllä mä just sen sanon, kun näin ilman paitaa, että kyllä niin kuin siitä ihan, kun ei puoleen vuoteen ole nähnyt yli puoleen vuoteen, niin kyllä ihan selvä kehitys on tuon yläkroppaan tullut. Joo. Se olisi vittu, jos puoleen vuoteen olisi mitään niin, tullut, niin siitä niin, voisi ottaa niin, opettaa kyllä se on niin kuin rinta, yläselkä ja olkapäät ja trapsit, niin ihan selvästi on tämmöistä pyöreiltä alkanut tulla. Joo, joo. Kyllä se, niin kuin molemmat sanottiin just tuossa, pitää vaan uskoa, että kova työ palkitaan aina. Mitä sä näkisit Rennellä niin kehityskohteita sitten? Kyllähän se on tuohon pituuteen nähden, kyllähän se jalat on jalat, ja muuta. Se alkaa se yläkroppa alkaa jopa vähän arskaa muistuttaa jo, että rintaläiset alkaa olla tulleet ja olkapää. Ja sitten kumminkin niin lantion kohta on vielä kapea, niin kuin arvelläkin on, mutta sitten jalat on vielä, niin kuin, se sviippi ei ole kehittynyt, joo, kun se on niin pitkä se lihas. Joo. Et tarkoittaako se käytännössä sitä, että pitkä mies joutuu tekemään vielä kovempaa jalkatreenejä kuin lyhyempi? Kyllä ainakin ei kauhean ajat katsoa ammattilaisia, niin kuin pisimpiä ammattilaisia, Günther Schlitzer-kamppia ja muita aikoja, nehän niillä on ollut hirveä. Se on totta. Kyllä. Pitkät raajat, eikä ollut samanlainen kädet. Kyllä, kyllä. Tuottaa raajat ongelma, jos ne on pitkät. Sä et ole nyt siinä guard tireissa. Eli 175 senttiä. No en, saat valitettavasti. Niin saat valitettavasti siitä yli. Joo. Mutta Ei ole vielä hirveä.
oikeastaan mä en ole niin mitenkään mitään spesialisaatio tai mitään semmoista niin kohdennusta, kun mä oon ajattelut, että pakko hakata kaikkea vaan vitusti, että kasvaisi edes jostain kohtaa. Mutta jos jotain ruvettaisiin tähtäämään, niin kyllä se jalat olisi. Ja jossain kohtaa niin on pakko olla, koska jo nyt toi niin tikkujalka vittuilla alkaa mennä mulla kohta tunteisiin, niin tunteisiin pikkuhiljaa, niin tässä on pakko rupea jotain tapahtumaan kohta. Kyllä. Jos ei myytä, niin jylhät implantit. Niin me ei se, seuraavaksi kun nähdään, niin on semmoset roikkuvat kuule, sviipit kuule siinä. Se brassi perseen saman Näin on. Tuli vahingossa väärä kohta katalogi. Okei, eli treenit sujuu hyvin, työasiat sujuu hyvin. Mm. Olitko sä vielä radiossa? Mm. Joo. Mitä vielä? Ei kai mitään. Otetaanko reeni jossain vaiheessa? Otetaan. Minä sanoin, että otetaan joku joo, tähän et se oli tosi suosittu ja tosi paljon palautetta tuli siitä, että oli mielenkiintoista kuulla sun tota analysointia ja sun omia treenifilosofioita. Jonka päin ojentoja silloin? Joo, tehtiin. Se vei tittelin pisimpänä videona mun kanavalla. Niin, mutta sit sä teit tätä muistaakseni Bettinen kanssa vielä pidemmän. Ei joo, kyllä se sulla on pisin. Onko? 2 tuntia jotain. Olet pisin. Joo, kyllä. Kaikin puolin. Niin, mä olen paikalla. Joo. I am the greatest. Mutta tota, pitäisikö sitten... Tehdään seuraavassa joku vähän lyhyempi. No en tiedä siitä, mutta lähinnä, että onko se joku jalkajumppa sitten, että... Kyllähän noin voi noin kyvetä. Niin, niin. Joo, niin. Joo. Jos teillä on oikeasti jotain sellaista, mitä joo, voidaan vähän kansalle jakaa, niin... Joo, tai sitten voisi joku tommonen tissi haupia. Äläs nyt kuule, se on se jalkatreeni kuule. Jalka olisi kiva. On. Joo, ei tarvi niinku... Mitä me kuvattiin? Me kuvattiin muuten äsken vähän matskua kanssa. Okei, te kuvasitte. Joo, me näinkin jo. No niin, no sitten tulee vähän... On kyllä se aika reinnässä hyvä, kun noihin ei tarvitse niin mentaalisesti latautua. Se, että mulla ainakin henkilökohtaisesti se, että jos siis mittikyykys penkin päälle on 250 kiloa, niin mua pelottaa mennä sinne alle. Joo. Ja se jo syö sitä motivaatioa ja muuta. Ja sitten taas tämmöisessä näin, kun vaan kidutetaan sillä, se ei tunnu aluksi yhtään missä. Sä voit katsella vittu liikkuisia taivaalta, kun sä teet sitä, mutta sitten se alkaa painaa ja mennään sen yli vielä. Niin se on paljon helpompi niin kuin mentaalisesti, vaikka olisi kuinka luja pään. Mentaalisesti tuommoisen on paljon helpompi latautua mun mielestä kuin siihen, että sä voit kuolla sinne paino alle. Ja sekin me tehtiin tässä kuitenkin, me tehtiin ojennuksia, me tehtiin prässiä ja sitten me tehtiin tota, sillä koneella. Sillä, niin, hakkikoneella. Joo. Ja tuommoisia... Suoria loja. Niin, ne on mulle aika hyviä liikkeitä ja hyviä laitteita. Esimerkiksi joku vapaa kyykky, aina puhutaan sitten semmoista kuningasliikkeitä. Se varmasti on. Mutta en tiedä, että ehkä mä vaan osaan kyykätä, mutta se on mulle aina ollut semmoinen niin helvetin hankala liike. Niin, se menee sinne kaikkeen muualle, mihin se pitäisi mennä. Niin, se on niin kuin lähinnä se, totta kai siis, jos tietysti perhettä haluaisi kasvattaa. Niin, sit, juu. Mutta kuitenkin, niin kuin sanottu, niin etureisiin, että tarvitsisi saada sitä möttöä vähän lisää. Joo. Joo, ehdottomasti tekee semmoisia liikkeet, mitkä on itselle turvallisen tuntuisia. Ja... Toki siis kyllähän mä niin kuin varmaan 5 vuotta esimerkiksi jotain etukyykkyä runkkasin niin kuin joka viikko. Väkisin. Utti käski. No, se niinhän se on, että jos se on rikki, niin hän korjaa sitä. Niin. Samalla sulla ihan selvästi mun mielestä yläkroppa nyt tuolla tyylillä, millä sä teet, niin se on edellä alakroppaa, niin sitten sinne ei voi niin kuin kauhean tyhmäkään olla, kun tajuu sen, että niille pitää alkaa tekemään sille alakropalle täysin jotain muuta, mitä sä oot tehnyt. Joo. Tästä, ei kulje käsi kädessä. Tästä vanhan luopumisesta, niin juu, se on vaikeaa. Se on hemmetin vaikeaa. Se on hankalaa, just niin kuin... Ihan kaikissa elämän osa-alueissa, ei vaan salilla. Ja sen takia mä tykkään treenata silleen niin kuin, aina niin kuin erilaisista tyyppien kanssa. Niin kuin, musta ei makea käydä niin kuin Mentolan kanssa jumppaamassa, käydä Paulin kanssa, tälleen. Ja mulla on muitakin frendeja, koska mä silloin tällöin niin kuin Solanassa käynyt treenaamassa tolle, että mä saan ihan sitä erityyppistä. Kyllä, ja kyllä. Ja että just sen, että treenataan niin kuin aina sen kyllä, ikään kuin isännän treeneillä, ja mä vaan niin kuin tuun perässä ja katsoin, että miten niin kuin muut tekee ja haen sieltä niin kuin sitä. Niin kyllä. Kuin. Niin muutenhan se menisi tekemään sen saman reenin niin, sinne toiseen. Niin, vaihtelua ja sitä inspiraatiota sitten siihen omaan tekemiseen. Niin. Koska helposti, niin kuin jokainen tietää, niin siitä helposti jää tekemään sitä omaa juttuunsa aika niin kuin ja sen mukavuusalueella, vaikka tavallaan sä niin teet kovia treenejä ja oot ihan paskana sen treenin jälkeen. Mutta se on kuitenkin sama, mitä sä oot tehnyt niin joka pitu viikko. Niin tänään se on hauska, kun mä en tehnyt yhtään mitä pitu tottuna. Se on hieno. Hyvä treeni. Ei me tehty mitään hirveä määrää, mutta siis jalat on ihan kovassa. Tuossa videosta kun katsoin, niin yksi sarja saattoi kestää 1,5–2 minuuttia. Ne oli pitkä. Ne oli okay. Oikeasti niin siis hitaita ja lihaksella koko ajan. Ihan milloin te pistätte A, teidän videon ulos? No mä nyt pyritään sellaiset, että joo, pistä mulle linkki, niin mä laitan sen omankin. Niin.
pääsee katsomaan senkin. Hyvä, kiitos näistä. Katsotaan Renni se meidän treeni tässä kevään mittaan kautta kesällä, niin tsekataan.